suomalaisaloittajana. Immosen esitykset ovat parantuneet kyllä koko turnauksen ajan mielestäni jatkuvasti, niin siinä hän pelaa jälleen loistavan tilanteen ja kiekko maalissa! Komarov tulee hienosti keskialueen yli ja siitä saadaan jopa ylivoima hyökkäys. Komarov jakaa sinne laitaan, sitten loistava paikka ja Jarkko Ruutu aivan tyhjä maali ja mies huiskaisee ohi maalin ja sitten menee sinne 2-0! Anssi Salmela roikot! Tähän se kolmas maali. Loloson pelaa suoraan niin Niko Kapaselle kiekko. Kapanen jatkaa se sitten Antti Lessille maalin taakse. Liikkeelle maali kolmalle ja sinne menee! Sinne menee niin että humisee! Ja Suomi siirtyy ottelussa 3-1 johtoon. Kaveri pistää sinne Ziditskille. Tämä ei pääse kiekkoon, niin tulisi loistava eikä sieltä pääsee Suomi 2. Kannalla toista ja siellä on! Miettinen pistää Niko Kapaselle ja siellä lepoo! Heittää hyvin ja Hannes Hypönen rauhallisesti katselee ja lähteekö siitä laukomaan antaa maalin kulmalle. Ja sitten loistava syöttö ja Niko Kapanen tällä kiekon maalin kattoo! Ziditski ei ole kyllä paljon tässä esillä ollut eikä ole nytkään, vaan syöttää aivan minne sattuu. Sitten pääsee Haakman 2-1 Suomelle. Niklas Haakman, mikä on Niken ratkaisu? Ja Nikke lyö kiekon häkkeen! Sieltä tulee jälleen ensin Marek Ziditskin aivan käsittämätön harhailu. Siinä oli Kovaltsukilta hätäinen ratkaisu. Sitten päästäänkö keskellä? Päästään jopa Karkuun! Henttunen polkee Karkuun ja tekee maalin! Ja sitten vain kiekkoa sinne maalin eteen. Sekä tässä ainoa lääke on nyt kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu. Sinne Mikko Koivula. Ja Koivu lyö Suomen finaaliin! Koivu lyö Suomen finaaliin! Ai! Timonen. Hyvin Ruotsin 4 liikkuu. Selänne vastassa Axelsson uudestaan Timonen. Timosen kuti lähtee ja siellä on! Suomi menee 1-0 johtoon! Kimmo Timonen laukoo ylivoimalla ajassa 14-45 ja ensimmäistä kertaa helähtää Ruotsin maalilla! 15 minuuttia täyttyy ottelu toisesta erästä. Peltonen jatkaa Jussi Olli Jokiselle. Jussi Jokinen tulee sieltä leikkaa maalin edustalle. Loistava syöttö ja siellä on! Ville Peltonen, tämä Ruotsin tuhoaja tulee ja Suomi tulee kuin puun takaa ajassa. 35 minuuttia tasan tulee kuin puun takaa ja jysäyttää arvottoman puolustustaistelun päätteeksi pelin 2-2. Ja sitten ne pyöritellään jälleen peliä ja pidetään hyvin tilanne koko ajan hallussa. Maalia kohti kiekko tulee sitten maalin kulmalta ja sitten nostaa Petri Kontiola vihdoin ja viimeisen vapauttavan maalin. Petri Kontiola maalin kulmalla ja nappaa kiekon haltuunsa ja pistää sen rystypuolelta Slovakian häkkiin. Poodissa ja Ajovassa. Sitten seuraava suomalaistilanne loistavasti siihen ja siellä on Petteri Nummelin! No niin! Puistola Nummeliin ja loistavasti pystyy Jussi Jokinen ja nyt se tulee! Kempinen jäädyttää niin kuin pitääkin, poikittais syöttö nopeasti maalin eteen Immoselle ja siellä on häkissä kiekko. Siellä on Immonen, siellä on Jussi Jokinen ja ylivoima maalihan siitä tulee ja tällä tavalla kovan ryöpytyksen jälkeen Suomi johtaa ottelua 4-1 keskialueelle. Ja jokohan siinä Juha-Matti Aaltonen tekisi turnauksen ensimmäisen maalinsa. Aaltonen, noin! No tuleehan se sieltä vihdoinkin. Takatukka hulmuten Aaltonen karkaa omalta alueeltaan. Meni nappaa kiekon itselleen sinne. Rynnistää myöskin Niklas Haakman. Hyvä syöttö Sami Kapaselle. Ja Kapanen kiskaisee kiekon häkkiin. Ja Niskala tulittaa sieltä. Laukaus lähtee, mutta menee ohi maali. Jarkko Imanen maalin edessä. Sami Kapanen iskää kiekon häkkiin. Sami Kapanen on se sankari kuitenkin Suomen joukkueella. Liian paljon on ehkä pomppinut kuitenkin, mutta toivotaan, että se on vain sellaista tunnetta siitä, että pomppii ja sitten menee Tuomo kiekon häkkeen. Olli Jokisen loistava syöttö ja Tuomo Ruutu jatkaa saman tien ja peli on Suomelle 1-0. Loistava vastahyökkäys, terevät nopeat siirrot. Jokinen siirtää ja Ruutu viimeistelee Robert Tessin längistä sisään. Hyökkäyskalustoksi Dustin Brownin, David Boothin, joka tulee aloitukseen. Jälleen tärkeä aloitus. Ville Peltonen kahmii kiekkoa sieltä, mutta pääseekö kiekkoon? Sen varmistaa hienosti Selänne ja kun ottaa kiekko jälleen haltuun. Selänne loistavasti poikittain. Ja sitten pelataan Niskalalle. Niskala, toi mikä veto Niskalalta! Ja 2-0 peli! Siinä pelattiin loistavasti Janne Niskalalle ja nyt tärähtää Milwaukeein puolustajan mailla niin että värinä kuuluu Halifaxin. Se kuuluu Halifaxin naapurikuntaan asti. Sieltä tulee nimittäin kuitti. Janne Niskalan loistava veto suoraan syötöstä ensimmäinen maali tässä turnauksessa.
Teemu Selänne toisena hyökkääjänä. Mikko Luoma on siellä puolustuksessa yhdessä Sami Lepistön kanssa. Edelleen Lepistön pätevät samat sanat. Hän on ollut itseluottamusta uhkuva tässä ottelussa, nostaa sinne jälleen maalille. Ja siellä on! Sami Lepistö nostaa kiekon häkkiin! Loistava päätös tälle ottelulle! Ja kenelle se tulee? Sami Lepistölle! 23-vuotiaalle puolustajalle, joka saa lopullisen kruunauksen loistavalle ottelulleen. Se menee oikealle miehelle. Hieno debyyttiturnaus. Huipentuu roikkulaukaukseen maaliviivalta, jolla yllätetään Robert Öst. Ja Suomen leijona miehistö 3. kertaa peräkkäin finaaliotteluihin. Ja pitää tukevasti kiekon hallussaan, ja niin kuin sanottu, nyt nähdään millä tavalla Diverski tässä tuomitsee, mutta kiekkoa maali näkyy! Ja siellä on! Ville Peltonen jymäyttää kiekon häkkiin, kun pelattu on 9.33! Ja etikö siellä Salo ehtii ja rynnistää väkisin sieltä niin kuin leijona pitääkin. Ja Koukki itse vetopaikkaa, ja mikä veto! Mikä veto 3 pelaajalla! Sami Salo räjäyttää sellaisen pommin, että Rick Di Pietro katselee taakseen, että mikä siellä värisee. Sitten kaivaa kiekon Olli Jokinen sieltä, Hässerillä on hanska kädestä pois ja vielä kertaalleen päästään ajamaan ja kiekko maalista! Olli Jokinen pistää lähtöllä kulmasta kiekon ohi Rick Di Pietron ja näin ylivoima maali, 4 sekuntia on vielä rangaistusta jäljellä. Se oli todella arvokas maali. Meillä on Teppo Numminen viivamiehen paikalla, Timonen toisena puolustajana, Selänne taas tutulla paikalla maalikulmalla, Keivolle syöttö tuleekin. Tevota loistavan syötön ja kiekko maalissa! Kiekko maalissa, näin näyttää Poldivoski! Hän iskee kättä alas ja tällä tavalla Suomi siirtyy ottelussa 4-2 johtoon, 37 ja 10 kokonaispeliaikaa pelattu. Vie kiekon jälleen Koivun hyvästä aloituksesta. Timonen ja laukauksia tulee ja maalin kulmalla Koivu ja siellä on! Näin näyttää Dan van Massenhoven. Laukaus tulee Timoselta viivalla ja Saku Koivu on kärppänä paikalla. Katkoo, siitä päästään jopa kahdella yhtä vastaan. Peltonen, Olli Jokinen mukana hyökkäyksessä. Takamies tulee myöskin mukaan. Peltosen syöttö! Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin. Peltonen syöttää. Olli Jokinen laittaa jäätävät kätensä eteen. 49-17 ja Suomi johtaa ottelua 4-0. Eikö se olisi nyt Namu paikka se tehdä se ensimmäinen ylivoimamaali tässä ottelussa? Sitä tässä tarvitaan ja sitten päätetään. Karalahti! Ja nyt vai sitten jollain ihmeen ilmeellä kiekko Panamatkin selän taakse. Kempson tulee pois. Suomi ottaa kuitenkin kenttämällä jäälle. Ja kun 4 vastaan Suomi hakee nyt sitten. Hakee tasoitusmaalia. Aikaa on vielä. Sitä on riittävästi. Mutta älkää menettäkö kiekkoa. Painikaa. Vääntäkää. Tehkää kaikkea mitä laki sallii. Koivu. Timonen. Koivu. 6-4 vastaan. On aikaa vielä. Mutta nyt se täytyy tulla. Ei tule. Selänteellä pelattiin paikka, Timonen, Koivu, 20 sekuntia, voi herra jestä sentään, tehkää se, Koivu, kiekko kippaan ja maali eteen, vielä Koivulle, vielä jatkuu, 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua, Koivu, pitäkää, laua helvinen laua, ei voi, 2 sekuntia aikaa! 2 sekuntia aikaa! Ja Venäjä on lyöty! Venäjä on lyöty! Suomi tasoittaa 3-3, jälleen Karalahti! Nyt tää itkee, nyt tää huutaa! Suomi voittaa lohkon! Rangaistusta vajaa puoli minuuttia jäljellä, Niinimaa uudestaan. Ja Niinimaa levittää jälleen maalin eteen! Ja siellä on! Laulun aikaa! 7.31 ja Suomi tasoittaa 1-1. Sitten vaan antaa mennä. Sellainen. Ai, mikä laukaus sai! Teemu vetää yläkulmaan! Ja Salo haroo sieltä, kun värisee verkossa toisen kerran ylivoimalla peräkkäin. Ja Kallio ottaa taitavasti kiekon haltuunsa. Pelaaja! Toppa vetää 0 kulmasta kiekon maaliin! 3-1, katsokaa mistä se menee! 4. rangaistus Ruotsin joukkueelle. Kallio jättää Rintaselle. Rintanen! Ja kova tilanne! Ja uusi paikka tulee! Ja sinne menee! Suomi siirtyy 4-1 johtoon!
Voi kun saa Tärströmin kimppuunsa, Suomen ylivoima pyörii mahtavasti. Uskotteko kotona? Peli on 5-1! Lehtinen Nummeliin. Hyvin Peltoselle. Peltonen nyt syytä vastaan tilanne. Ja jättö! Ja hyvä jättö tuleekin. Ja siellä Lepä! Ensimmäinen kunnon hyökkäys. Niinimaa laukaisee. Ja Ville Peltonen jysäyttää 8.07 ajassa. Suomen 1-0 johtoon. Loistava vastahyökkäys. Ja Suomi johtaa 1-0. Villen 4. maali. Niinimaan hieno laukaus. Peltonen seuraa ja Suomi johtaa 1-0. Lehtinen. Hyvin Ville Peltoselle ja Peltonen vetää! Nyt saa jo vähän venyttää lauseita. 2-0. 37-39. Tuomas Estlund Ruotsin maalissa antautuu toisen kerran. Ville Peltonen tekee toisen maalin. Suomi pääsee 2-2 vastaan. Ville Peltonen. Saku on takana. Saku! Ja siinä on paikka! Ja sieltä se tulee! Ville Peltonen 3-0! 39-56! Suomi johtaa 3-0! Loistava hyökkäys ja Ruotsin puolustus pelataan kebab-kioskille ja siinä se on. Ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko! Ja siellä on! 4-0! Ja jokohan nyt taittuu! Joko nyt taittuu selkäranka? 42-52. Tuomas Estlund 4. kerran antautuu tässä pelissä. Siellä vedetään jo valssia katsomossa. Ja Timo Jutila 2 jäähyn jälkeen pamauttaa 5. maalinsa tässä turnauksessa. Se on siinä! 4-0. Ruotsi vielä yrittää. Yllys torjuu. Liput liehuvat. Globen huutaa. Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Suomi ottaa MM-kultaa. Se on siinä! Se on siinä! 4-1. Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on varmistunut. Ja katsokaa tätä meteliä. Katsokaa tätä rypälettä, mikä on syntynyt Suomen maalille. Suomi on maailmanmestari.